Mikäs EUsta määrätään kurkunmutkaisuus ja ei kaikki, enää niin määrätä. jumala. Haluamme tarjota mahdollisuuden kohdata. Eli EU on muutakin kuin vain Brysseliä, Strasbourgia, Helsinkiä. EU on läsnä meillä arkielämässä kautta koko Suomen. Hur ser EU-lagstiftningen ut? Och det intressanta svaret är det att Med goda avsikter med lagstiftningen så uppnår man inte det man hade hoppats upp. Komissiokin osaa vaatia, että työuria pitäisi pidentää. Valitettavasti ihmiset eivät hoida vastuullisesti näitä asioita ja siksi näihin pitäisi puuttua. Maat vastaavat myöntävästi tähän kysymykseen. Kieltävästi vastaavat siellä YK:n hyvinvointitilastojen viimeisillä valvoilla. Siihen ei ole luottamusta. Uhkia tulee myös torjua monialaisesti. Pelkästään lakia valvovien viranomaisten. Eli näitä teillä on siis 3. Onko tämä eurooppalainen mikä sairaanhoitokortti? Mikä se niin on ja mistä sen saa? Se on ihan tällainen kortti, että se korvaa sitten ihan tämän oleskelumaan paikallisen tämmöisen julkisen terveydenhuollon. Tämä on myöskin meille tärkeä kanava pitää yhteyksiä maakuntiin ja kansalaisyhteiskuntaan, koska tähän ei ole, tiedotus ei toimi sillä, että kerrotaan virallisesti mitä on tehty, vaan siten, että kansalaisyhteiskunta ja ihmiset itse haluavat ja tarvitsevat tietoja ja saavat sitä käyttöönsä omilla ehdoilla.